Mies, hoi. Mikon nime? Otako kuulu, jota kaappoo Jussin poika Honkametsä, nousi hengismänsä korkealle vuorelle ja loi silmänsä alas alkoon. Ja katso, laaksos oli suuri ihmisten paljous, sekaannut ja puheenpaulu. Ja koska tuo mies joukko laanu oli, kääntyi hän herran puolehensa mäeltä ja huikkas. Mitä roikkaa te siellä oikeastansa ootta? Niin kuin ylisevä pitkäinen kuulu kansan paljourin ääni. Mamma suomalaisia. No mikäs se tuo sakki, joka siellä pimennos nyrkkiä poja ulisoi? No ruottalaisia. Ettäkö tuo samaa kansaa? Ei kuuluta enää olovaa, huuti yksi pitkä mies suomeksi. Silloin käänti kaappoo kankiat silmänsä tuon miehen puolehen ja huutaen kysyi, ootko sä suomalainen? Totta helpotis, mä oon suomalainen, kun en osaa ruottiin sanaa. Jot toren sanot, mies Mikon nimet. Kustaa Grönperi, kuului vastaus. Kuinka oli? Heristi kaappoo Honkametsä korviansa. Kustaa Grönperi, eli Grönperki, niin kuin sen pitäisi oikein kirjan mukaan sanoa, kuuluu Laaksossa. Sen nimi kirjoitetaan pehmoosella keellä molemmista, ja keskelle pannaan pehmoonempee. Poilaa jokin väärän kirja oppinut alhosta. Kovasti on pehmoosta, huutaa kaappoo vastahan. Mikä, eli mitä se sitten on se Grönberg? Se on tuo Kustaa Liikanen. Mikäs sinä sitten oot, joka niin viisat oot? Mä oon Lomperi. Onko siellä vielä muita päriä? On, täällä on Tolperi, Sulperi, Salperi, Sumperi, Kulperi, Kraanperi, Limperi, Plumperi, Malperi. Onkos Tuusperi? On sekin. Ketä muita suomalaisia siellä Laakson pimeydessä vaeltaa, kysyy kaappoo kauhistuneena. Täällä on paljon. On Serelundia, Pekkiä, Turhöökiä, Taalia, Luteenia, Lindgrenia, Niimannia, Puumannia, Sööplummia, Perkeliinia, Ruustättiä, Talpakka, Kuukki ja Laakkia, Lankkia, Lunttia, Plumpistia, Kukslunti, Antessonia, Trönniä, Teenforsia, Norkooli, Sööjä, Trooja, Järppiä, Tamelanteria, Onkot. Lopettakaa jo! Mitä te siellä hoilaatte? Kyllästyy kaappo. Me räknäämme, ketä suomalaisia täällä on. Onko nuo suomalaisia? Onko ne, vaikka niillä on niin kamalat nimet? Silloin korotti kaappo Honkametsä äänensä, huusi suurella voimalla. Kuulkaa teitä, ne te henkisesti vaivaaset. Totisesti sanon minä teille, isänin navetas on itikoilla ihmisellä pääsemät nimetty teille.